matkalla Mäkelän rinteeseen uimahalliin ja harjoittelee vähän pomppuja. Oletko käynyt uimassa aikaisemmin? Okay. Ei mitään. En ole ikinä uinut aikaisemmin. Okay. Oletko ennen käynyt hyppymässä veteen hallissa? Muutamia kertaa. Mitä sitä ajattelitte oppia tänään? Mitä on oletuksissa? Tiedä mitä osaa, mutta pitää katsoa sen koneen maa selviä. Se alastulo pelottaa kaikista eniten. Varsinkin jos on vähän korkeampi, jos tulet suoraan selälle esiin, se läsähtää kyllä kovaa, että pitää vähän pitää varaa, mutta... Sitten on pelannut semmoista, mikä se on minigame, missä oli semmoinen peli. Joo. Silleen kun mä hyppäilen, ei vaan käynyt kovin hyppäisi mitään. Mä oon uhrautunut ole kuvaaja tässä hommassa, niin mua ei näy tänään hyppimässä. Nämä meidän kaksi rohkeita temppuilijaa. Hei, mehän voidaan vuokrata sulle uimahousut. No niin, joo, no niin. Joo. Sen, no niin, nyt totta kai me sit haluamme tulla hyppimään. Ja näin poikamme lähtevät seikkailuun. No niin, ollaan täällä Mäkelän rinteen uimahallissa Samun kanssa ja tuota... Odotellaan meidän koutseja. Jännittää. Mitkä fiilikset? Jännittää. Mikäs teillä, onko teillä hyviä vai huonoja kokemuksia hyppimisestä vai onko ollenkaan? Mä oon joskus tehnyt mahalleen hyppyjä altaaseen ja turvannut mahaan. Ei mitään kovin positiivisia kokemuksia. Mulla on hirveästi negatiivisia silleen. Yksi on se, kun tuplavaltin perin mahalleen kanssa. Se ei kovin mukaan, mutta kyllä mulla muuta on hyvin silleen, että ei oo mitään traumaa jäänyt mistään huonoista. Sieltähän meidän koulutus saapuukin. Morjestaan. Moi. Mennään. Vuotta on hyppinyt, niin vähän kokemusti kertynyt. Mä oon Lauren, samassa seurassa kuin Juho. Harrastanut 9 vuotta ja mä oon myös osana Rush Athletes-ohjelmaa. No niin, mä en tiedä yhtään miksi mä oon täällä, mutta tää tulee opastaa meitä nää kertoa, niin mitä me oikein tehdään Samulinkaan täällä tänään? No meinattiin vähän totuttaa teitä uimahyppyihin. Kokeillaan vähän, vaihdetaan trampoliinit ponnahduslautaan ja alusta veteen, niin katsotaan mitä käy. Otetaan nyt alkuun vähän lämpää kuitenkin. Lore voi näyttää teille vähän pomppuharjoitteet tohon. Okei, lähdetään tsekkaan. Eli aloitetaan näiltä laudoilla, tehdään vähän lämmittelyä, eli pompitaan ja tuotetaan tuohon niinku laudan tuntumaan. Ja sitten just teet lämpö päällä ja sen jälkeen voidaan aloittaa pomppuilla. Eli jompikumpi lauta. Samoin. Otetaan pomppi ekaksi, niin jatketaan tästä malliin. No niin, Samuli, näytäpä meille mallia. Vähän varovaiselta näyttää toi homma. Joo, se on kyllä aika
hurjaa touhua tuolla. Oli kyllä haastavaa pysyä tuossa laudan päällä niin just oikeassa kohdassa. Kyllä, kyllä vähän jännittää, mitä seuraavaksi tulee. No niin, sitten kokeillaan tällaisia eläinhyppyjä. Nämä on aika haastavia. Tarvii tosi korkeat polkut ja epätasapainon, että onnistuu. Okei. Yeah. No ei, eikä se auta kuin yrittää sitä. Mikä tässä meidän pitäisi käydä? No niin, miten sun omasta mielestä? Aika vaikeeta. Joo. Viikossa. Lutaitoharjoittelu, saa vähän fiilistä lautaa, voi aloittaa treeni silleen helpommalla. Sitten mennään, ennen kuin mennään kunnon hyppyihin. Mennään seuraavaan liikkeeseen. Joo. No niin, nyt kun on lämpät tehty, niin pitäisikö me aloittaa vähän helpommilla hypyillä? Joo, todellakin. Joo, no niin Loren näytä. Nyt vedetään ihan perusteita tähän. Joo. Eli eteenhyppy suorana. Tää tällainen yksinkertainen perusliike. Haetaan sitä hypyrytmiä. Nostatte täältä nilkoista ja yritätte tulla pohjaa kohti pää edellä. Kädet tulee sieltä. Laitatte peukut sivuttain ja työnnätte. No niin, se ei ole tämmönen. Ei oo. Tää on ihan sama kummin päältä ei menee luontevassa. Niin näin. No niin, mites meni omasta mielestä? No vähän mielestä on mahalle. No niin. Entäs ammattilaisten mielipide? Eli siinä kun sä lähet, niin yrität pitää vatsa tiukkana. Nyt sulla karkas jalat tonne taakse, niin siitä tuomarit kyllä rokottais kisoissa aika tiukasti. Et pyrit pitää sellainen pieni kuppi ja tää kuperkeikka veden alla. Ja jalat yhdessä. Okei. No niin, näillä eväillä seuraavaa hyppyy sitten. No metsä Samuli nyt kokeilla. Taitaa olla sun vuorossa Samuli nyt näyttää. Ai, okei. Okay. Niin laudalle vaan. Se on hyvä tässä vaiheessa kysyä, miten se meni. Mistä kohtaa mä laitan kädet? Eli mä tässä oikein. Joku pomppa esiltaan. Mä voin laittaa yhden tähän. No niin, rohkeasti vaan. Mitä sekayritys tuntui? Se ei mennyt oikein, miten mä kuvittelin sen menevät. Se lähti vähän yli, että mä vein vähän niitä jo volttia siinä. No niin, mitä kritiikkiä, risuja, no ehdottomasti jalat pitäisi pysyä suorana. Et se on niinku mistä lähdetään. Et sillä kohtaa kun noin koukistuu, niin tiedetään, että on jotain mennyt pieleen. Et se olisi sellainen hyvä lähtöaskel tähän uintahypyn tekniikkaan. Laskotellaan yhtään pistettä jossakin kisoissa. Vai voikin antaa miinus pisteitä? Kyllä sen pisteen saisi. Okei. Ei pääty nollia. Eli otetaan uusi yritys. Nyt mä luulen, että sun kannattaa keskittyä siihen, niin kun sä menisit pallon yli pohjaa kohti. Muista pitää jalat yhdessä. Yes, tsemppi. Lähdään kokeilemaan. Niin, mutta yritystä.
Samulin vuoro vielä. Hei. Nyt lähtee. Nyt paremmin. Toi päädel hyppääminen, niin lisätään vähän volttia. Teillä on kuitenkin voltit tuttuina, niin tehdään silleen, että aloitatte teette voltin ja yritätte sen lopun, saman lopun saada siihen. Kyllä, Loren näyttää taas mallia. Eli te teette voltin. Voltin jälkeen te alatte nähdä vettä, te voitte vähän katella ja yritätte taas pohjaa kohti hakea ittenne. Okei. Okay. Jos jännittää, niin voidaan pyytää kaveri vähän polskia sinne alle rikkomaan pintajännitystä. Ei se metristä sato. Okay. Ei se sato. Saat aloittaa. Mä oon hirveä iso ruvella, että voltteja katsotaan. Jätti aloittaa tuolla taas. Ehkä vähän. Mä oon oikeesti kiinnostunut näkee, miten tää menee. Älä kuole! Tutumpaa mennä sellaiseen taaksepolttiin. Et Lore voi näyttää sellaisen uimahyppymäisen taaksepoltin suorana. Eli taakse tuplaa. Tää tulee uimahyppytavalla. Mitäs pojat tosta mieltä? Mä taidan skippaa, mut hei Samu osaa tehdä hyvin tuplaväkkäreitä, joten eikä mä ota Samu tonne näytille. Onko pakko vetää niinku tolleen? Piikillä. Ei, se oli tolleen niinku... Se vaan, se ei ehkä... Näytön vuoksi. Tyyli on vapaa. Nää peukkuja. Nyt näyttää niin lupaavalta, että voitais siirtyä sisään suuntaan. Eli meette Seerys on laudan päähän ja lautaa kohti vaan. 1.5 volttia. Loren näyttää taas. Se on varmaan sun vuoro nyt. Ootko sä tosis? Joo joo, sinne vaan. Ei se niin vaikea vaan. Ei se varmaan oo. Ei seis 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 seis. Ei ei. Tää ei nyt näytä. Tää mulla onnistuu ikinä. Joo, mä päädän skippaa. Tää on vähän helposti. Ehkä ensi kerralla.
tosiaan pieni haaste meidän urheilijalle Laurinille. Ja me ollaan mietitty tämmöset aika mielekkäät tempot valmiita mun kanssa. Ja katsotaan, jos Lauren pitäisi kokeilla niitä temppuja tässä. Eli me näytetään esimerkit ja Lauren tulee sitten perästä, jos tulee. Minkäs mä nyt tekisin? Tuli vähän sinne päin. Mitäkö? Kyllä, kyllä. Mistä treeni koostuu? Onko se pelkästään jotain hyppimistä vai sieltä jotain muuta? No vaikka tää laji on uimahyppy, niin oikeesti meillä on yli 50% tähän täällä kuiva-alueella. Et meillä kuuluu käydä salilla runsaasti, tehdä venyttelyä, tehdä liikkuvuutta, tehdä akrobatiaa. Se on tosi monipuolista touhua. Mitä kaikkea se kuiva-harjoittelu sisältyy? No siis, niin kuin tuo näkyy, niin meillä on tommonen tramppa. Sitä me käytetään ainakin kerran treenissä. Sitten me käydään salilla, tehdään paljon voimaharjoittelua, kyykkäämistä. Ja sitten tuossa takana myös näkyy tommonen kuivalauta, eli tommonen uimahyppylauta, mutta kuivalahalla. Ja sitten tässä on tuo matto, ja siihen trikkejä, just tuplia, voltteja, vierteitä. Ja sitten aika paljon venyttelyä, niin kuin spagaatteja ja sivuspagaatteja ja silmoja ja kaikkea. Ja sitten vielä niin kuin keskivartalojumppaa, selkeä vatsoja, eli tosi monipuolista. Kun olet tässä Russin urheilatiimissä kumminkin, niin kuinka tärkeä se trampolinen harjoittelu on hyppylle? Onko se niinku hyödyllistä? Olis tää eri laji ilman trampoliinia. Et se on se, missä me lähdetään hakemaan niitä lähtöjä tonne niinku, laudoille ja kerrokselle. Et se on se, missä niinku, pystytään tehdä paljon toistoja nopein tehokkaasti, hakemaan sitä oikea tekniikkaa, valmentajan tai jatkuvaa palautetta. Et se on niinku ehdottomasti tärkeä osa sitä lajiharjoittelua. Ja mä tykkään käyttää trappaa kuitenkin niin päivittäin treenissä. Ja kyllä se treenaaminen on kivempaa kuin se on täällä. Ja rushissa on kiva käydä aina välillä pomppimassa. Ehkä ei, no okei, jotain lajin niin omaisia treenejä, mutta ehkä vähän enemmän niin vapaa hyppelyä ja ehkä enemmän kavereiden kanssa oleskelua. Et sit jos se valmentaja olisi siellä paikalla, niin sitten ehkä olisi vähän helpompi tehdä niitä lainomaisia temppuja. Tuleeko kuinka usein käytyä rassissa hyppimässä? Aina kun tekee mieli rikkoa sitä arkea, rikkoa sitä rutiiniä, niin sieltä saa sellaista uutta potkua tuohon toimintaan. Et kyllä se kerran kuukaudessa tekee ainakin hyvää. Kuinka hyvin tuo rampapuisto soveltuu tähän oheisharjoitteluun? No meillähän oheisharjoittelussa aina se niinku... Usein halutaan vähän rikkoa sitä rutiinia, löytää jotain uutta. Niin rush on siihen hyvä, kun siellä on erilaisia tramppoja, vähän eri löysyyttä. Niin pystyy oikeasti kokeilemaan eri juttuja. Sieltä löytyy, meiltä puuttuu täältä toi se juustomonttu. Volttimonttu. Niin sitä nyt varsinkin, kun sitä ei vaan oo. Ei löydy muualta. Täytyy sitä joka kerta käyttää. Jos mä haluaisin aloittaa tämän uimahyppyharrastukseen, mitä pitäisi tehdä ja kuinka helppoa se olisi? No siis ihan vaan tiirat.fi on meidän seura ja niiden nettisivuilta ilmoittautumaan mukaan ja sitten tänne märskyy treenaamaan. Ja tiirat.dt pystyy heti menee Instagramista katsoa mitä touhuu. Siellä Lorenkin päivittelee usein, niin voi katsoa miltä ihan normitreeneistä tai kisoissa näyttää. Hei, kiitos kun saatiin tulla teidän vieraaksi. Tuo oli ainakin ihan superhauskaa. Mites sulla Samu? Joo, kyllä mä nautin. Oli ihan hauskaa päästä vähän kokeilemaan erilaista. Se, että kun tässä oli kuitenkin ammattilaisia opastamassa, kun se, että hänet yksin kutsimaan altailee, niin paljon mielekkäämpää touhua, kun siinä on joku asiantuntija vierellä neuvomassa. Hei, kiitos ja toivottavasti saadaan tulla yhden uudestaan. Te tiedätte, mistä meidät löytää. Kiitos. Kiitos. Sisälle. Sisälle. Maksamaan parkki.
parkki. No niin, mitkä fiilikset äijillä? Mitäs, oli oikein hauskaa ja vähän erilaista mitä normaali työpäivä. Miten sujuu omasta mielestäni? No kyllä se on hyvin sujuu, että parannuksen varaa tietenkin, mutta eihän tässä ammattilaisia ollakaan Samulin kanssa. Niinpä, ensi kertaa varten niin vähän pystyy kehittämään. Saisiko teistä mitenkään ammattihyppääjiä? Ei. Ei varmaan, en usko. Mut hauskaa oli. Hauskaa oli. No niin. Sopea asia.